No niin, moro kaikki. Me ollaan tällä kertaa tämmöisen haasteen parissa ja me ollaan keksitty toisillemme kysymykset. Ja jos toinen vastaa väärin siihen kysymykseen, niin täällä on tämmöinen laatikko, missä on näitä lappusia, jossa on joku rangaistus, mikä pitää sitten toteuttaa. No aloitatko sä? No minäpä kysyn sinulta kysymyksiä. Tämä on tämmöinen iso lappu kysymyksiä tää. Mikä on Suomen kansalliskoira, rotta? Suomen pystykoira. Mä tiesin, että sä tiedät tämän hyvä. Kysykö mä seuraavaksi? Joo, kysy vaan. Älä naura siinä. Missä kuussa mä sain ajokortin? Oliko tonne vai helmaa? Mä olin joku niistä. Mä olin itse. Mä tain helmikuu, kun se menee keskellä. Ei, toukokuu. Nostat sieltä kiposta lapun. Hyviä tekään. Mun turna mennään sisään. Kirjala päähän. Just se semmonen turni, niin kuin mulla nyt on. Tänne on kirjala päähän. Mä otan rillit pois, mä en otan niin. Mikko ottaa päähän. No niin, se on saava kysymys. Mikä on Turkin pääkaupunki? Alanya. Väärin. No, tulee kaksi. 10 punnertusta. Jee, minä pääsen punnertamaan, se on siinä hyvä. Mä pääsen kuvaamaan. Tällä erittäin puhtaalla lattialla ja vielä kylmällä betonilla punnertamaan. No niin, 10. Ja lyö itseä kirjalla päähän ja sillä selvä. Lyö itseä kirjalla päähän ja sillä selvä. Mä niin naurattamaan, että meni vähän... Meidän hieno laatikko vähän, täällä. Vähän naapassa oli jotakin. No niin. Lyöpä sillä tietokirjalla nyt päähän itseä. Noin, nyt on hyvä. Homma jatkuu, vaikka tää oli tässä näin jotenkin tää kamera. No niin. Mä purua on housussa. Sitten on minun vuoro. Mitkä on nahkikkaat? Perunalaji, sieniä, nahkatossut vai nahkahansikkaat? Ei, päin. Sieni. Au! No niin, ja sieltä päästään taas. Mä oon armattaa, kun mä oon lähtenyt tuonne sisälle miettimään. Ruokalusikallinen, sitten ruuna mehua. No niin, elikkäs täällä meinaa lusikka. Onko ne lähtenyt nää takaisin puolelle? Ei, kun mä oon annettu. Lusikka ja sitruunamehua. Täältä korkkaamme. Sitruunamehun. Pidättäis korkkia. Ai että on herkullista. Oi. Oikein iso. Ei ole joka paikka. Oikein iso lusikka. No niin, olepas hyvä. Jos haluat, niin olepas hyvä vettä. En mä oon nössö. Okei. Okay. Korkki takaisin kiinni. Hieman kylmiä läpeitä. No niin. Minä suoritin tämän kuin mies. No niin, ja siitä seuraava kysymys tänne. Mullakin on tosiaan täällä vesi tuolla tosiaan tuossa sivuomassa. Kauanko kestää, että siima maatuu? 20 vuotta. 600 vuotta. Hyvin lähellä. Ajattelin taas niinku. Mieti, mä lähtis siimaan maatuun, jos se kestää 600 vuotta. Sama käsi. Mitä se mä nostaa? Pitslap. Mä en raski lyö sua lukioon. Vitsi, tää on mukava. Sitten seuraavaa kysymystä. Mulla tosiaan vähän kasto täällä. Kappa tuo video vielä. Mikä on pitaija? Sä oot varmaan joku kokkina keksinyt antaa tämmösiä. Mulla ei niinku mitään harmaita hajuakaan. Eikö tiedä? Ei mitään hajua. Se on kaktushedelmä, se on toiselta nimeltään lohikärpähedelmä. Semmoinen pinkki, jossa on valkomusta sisus. No niin, ja siitä päästiin taas tehtävien pari. Mä en oo syömään taas jotain. Ei, kun mä en laittaa kananmunaa päähän. Vai minä? Sinä, mutta nyt tätä me mennään tuonne saunan puolelle tekemään tämä haaste, koska mä en oo sotkea joka paikkaan. No niin, ja nyt Tannia saa kananmunasta
pää! Mä ei oo sulle kiinni! Mitkä on tunnelmat? Limainen on mulla. Mulla meni kätteenkin sitä hupparin sisälle sitä kaveria. Mä joka paikka. Onnea! Liimavetti. Eventually. Kuinka vanha Joiku on? Joiku on 5. Väärin. Joiku täyttää tässä kuussa 4. Saippua painuu suuhun. No niin! Mennään sen syvä saippua. Siinä on niinku meidän... Tässä on tämmöstä candy hand soapia. Niin, se haisee karkille. Maistuu. Saat haistella, maistella, että maistuuko se karkille. Laitan mä suoraan tästä. No, laita vaan. Suuhun vaan. Anna. Oliko hyvää? No en mä tiiä silleen niin. Tää ei oo hirveä. Haisee karkki. No niin. Nyt on neidin vuoro. Hyi. Kuva on jo pelkästään nyt sua, mutta ei se haittaa, en oo mielenkiintoinen ihminen. Ketä mä pussasin viimeksi? Karkkia tai taikaa. Väärin. Joikua. No, no! En mä sano tuota aloittanut. Mikä? Pitsläppi. Mistä maasta huono hevonen on? A. Ruotsista. B. Norjasta. C. Ranskasta. Ranskasta. Väärin. Norjan huono hevonen on Norjasta. Sipulia. 3:28 a.m. Mä tosiaan käytin kuulossa revontulia. Sen takia mulla on vähän märkä taita. Aukkaapa sitä palaan. Joo. Aika vähän tuli syötyä, mutta kyllä tuo sillä niinku paljalta on. Kyllä sinne laatikkosta enää laita. Minkä värinen nokka on Lapin piirron? Semmoinen on tosi pieni. Punan. Alkoi se oranssin puolelta ensin. Aika lähelle kummin. Se tulee minun turilla kanan. Heinissä pyöriminen, ehkä ei mennä yli sinne. Täällä voi olla miljoona rottaa. Kuulkaa, pitääkö pyöriä vielä enemmän? Joo, pitää nyt vähän. Mä otan vähän aivastella tässä loppuilloksi. No niin. Hyvä. Tehtävä suoritettu. Jotti, olen jo joksekin heinäinen. Ja vähän heinää siellä on päällä. En mä sitä tiedä edes mikään, mutta... Seuraava kysymys. Minkä eläimen Karl Fatzer toi Suomeen? A. Fasaanin. B. Riikinkukon. C. Peltopyyn. Peltopyy. Väärä vastaus. Karl Fatzer on tullut fasaanin Suomeen. Selvä. Tintin. Kirjalla pää. No, voi vitsi, toka sitä helppoa. No, vaan kirjailla pää. Headshot! Sitten. Mä haluaisinko leikata vähän, kun on vielä kuinka monta vuotta karkki on? Anteeksi. En sano, mutta karkki on vanhempi. Väärin. 7. Yhden vuoden heitto. Nyt leipää, kiitos. Pyöri heinissä! En mä nyt taas mene pyöriin heiniin! Okei, haluatko sä jutun toisen? Haluan! Mä laitan tuon takaisin tuolle. Minä haluan koko ajan pyöriin heiniin. Ota se kirja. Minä sen tuon. Kirja. Mä luon kirjalla päähän ennemmin. Ei jaksa tonne haavaatu heiniin lähteä enää rämpimään.
Kello on yli 12 yöllä, kun me kuvataan, että tehdään niitä kierroksia. Kierroksia vaan teille sinne. Ruudun toiselle puolelle. Mistä koirarodusta polveutuu valkoinen paimenen koira? Kultaisesta nolteesta. Väärä vastaus. Se on saksanpaimenen koiran valkoinen versio. Se on silloin, kun minä olin lapsi, niin se oli vielä ihan vaan saksanpaimenen koira valkoinen. Vaatea saksanpaimenen koira. Okay. Silloin tunnettiin se vielä sen jälkeen. Silettävä sotti. No niin. Sisälle tekee linjalle sotti. Vähän piinaa aluksi. Mä ajattelin, että mitä sitä vähän makia kyllä, että turrataan vähän majoneessi. Ei tarvi siis kaikkia tätä juua, mutta sitten vähän tämmöstä juoksevaa overrinni. Linnaa, mitä näyttää. Erittäin hyvältä. Oi, kalorit on kuulikko. Sitten tarvitaan kuule vähän nestettä tänne, näyttää vähän tämmöstä makeampaakin. Sitten kuule enää ei tarvi tämmöstä musiikkina se tuotettu. No oikein hyvää linnaa sotti. Tää on kyllä Tania erikoissotti tehdä tämä. Kyllä, tehdään. Nyt vain sekoitetaan. No ihan oi, kivoja tontteja, jotka voitetaan. Nämmin. Okei, Pohjanmaan kautta. Tuoksuu piimälle. Vähän semmoselle voiselle ja semmoselle. No, maistetaan. Mikä on maku? Ei hirveen maittavaa siklaa, niin kuin jos aletaan lähtee siitä asti vaikka. Mikä uhri Tanja on? Alelaarien uhri. Kyllä. Mikä on Taikan kennelin nimi? En minä muista kyllä yhtä. Ruskaturkin deja vu. Ei voi muistaa tuommoista. Ei ole minun alani tuommoinen muista. Tindin. Tindin. Tyhjä puoli katsotaan ensin. Syö kuiva paahtoleipä. No niin. Mä pääsen syömään. Mä oon kuivattunut tälle jonkun aikaa siitä. Leipää suun. Alka pikku hiukan. Tää on aika tuivaa. Joo. Ihan koppu taitaa. Se voi olla. Tuijumat vater. Oh. Se meni vettäkin, mutta se ei oo niin vaarallista. Ja nyt on saatu leipä alas, laittaa tuo sinne, niin mä... Nyt on leipä saatu kurkusta alas. Saattaisi vähän olla kurkusta vielä, mutta... No, anyway. Nyt on Tanja vuoro kysyä minulta kysymys. Mä kysyn sulta semmoisen arvoituskysymyksen, että millä on kaula, mutta ei päätä? Se on klassikko. Kaula, mutta ei päätä? Päätän kana. Millä nimellä sitä nimitetään? Myyrä! Oikein! Myyrälle terkkuja. Terkkuja hajoavalle myyrälle ja Anni. Anni, we need you here. Et sä kumminkaan kyllä katso näitä videoita. Mikä on minun lempieläin? Hevonen. Miksi kaikki sanoo aina, että hevonen? Väärä vastaus. Susi. Minä rakastan susia. Kaikki sanoo aina, että hevonen. Väärä vastaus. Hevonen on kakkosu. Loppupeli käet sidottuna. Kuro, veljes on ottanut sulle. Linnalla on loppukysymykset kesken, kun sille ei ole mielikuvitusta. Mistä mä ostan yleensä mun vaatteet ja kengät tämmöset? Vissiltä. Väärin. Joo, en osaa sanoa. Kirpparilta. Ai niin joo, niinhän nää ostaisiin kaikki kirpparilta. Sido käe. Mitä Taikan pennuista me jätetään kotiin? Namu, Mimmi, Mokka vai Elvis?
Mimmi. Väri. Mokka. Ei ole kieli pitkällä. Onko tuolla monta? Yksi. Yllä, tai... Yllättävän sotti. Ei. Joo, anteeksi. Olet kärsinyt rangaistuksesi. Sä pääset narusta. Niin, siellä on sotti. Ja otamme oksennuskuppia vierelle. Siis täällä on niinku saman purua ja joku karvoja ja erittäin herkullinen heinää täällä niinku sotissa. Joo, se on kato lisää. Hyvä lisävoi. Bon appétit. Opettakoa suosilla siihen, että kumpikin syö yhden kissan ruuan. No niin. Kumpikin syö yhden kissan ruuan. Eka. No, se, ihan se ihan kissan ruuan. Missä se on se lautanen? Kissan ruoka on hyvin läsnä tässä elämässä. Oi, oi. En mä ehkä tuolta oksennuksen keskeltä ota sitä. Mitä tässä on? Tää on niin kovaa, niin en ota pysty hyvänä aika. Tuo on niin kovaa ja suhtia semmonen ilettävä. Mä oikein imettyin. Ei ollut fiksu idea imeskellä tämmöstä. Kalkkunan makuusto. Ei ku mitään lukkee. Runsaasti kalkkunan. Ei ollut hyvä. En suosittele. Mä ajattelin, että vähän pitäisi ottaa tätä leipää. Ja laittaa tähän vähän tätä sitruunamehua kostukkeeksi. Niin tosiaan... Haukkaa vähän sipulia. Elikkä tää video nyt on tässä. Ja nähdään seuraavan videon parissa. Linnea jää mutustelleen Maistellaanpas. Muistakaa tykätä tästä videosta. Ja loppuun me laitetaan niistä revontumista kuvia. Jep. Sommoro. Sommoro.